Ja morjesta kaikille, se olisi tohtori Salvatore Käsisi tässä ja nyt olisi vuorossa Mega Man 6. Tämä on siis viimeinen Mega Man peli, joka silloin julkaistiin Nintendo 8-bittiselle konsolille. Kuitenkin tämä ei kyllä hirveästi monille ole jäänyt sillä niinku mieleen, koska syy ehkä voi olla semmonenkin, koska tämä peli ei koskaan julkaistu Eurooppaa. Syytä en tiedä miksi, mutta ehkä se johtui silloin, kun silloin ne Super Nintendo oli valloillaan. Mutta kun lähdemme tuohon asiaan sitten jollakin tavalla kiinnittäytymään enemmän, niin pelijuoni siis kulkee sillä tavalla, että kaveri nimeltä Mr. X aikoo järjestää jonkun tämmöisen turnauksen ja aikoo vallata koko maailman. Ja käykin ilmi, että hän oli se, hän on vissi ollut kaikki tässä vastuussa siitä ja palkannut tohtori Vaalin näihin tekemään ilkitemppuja, mutta sitten kuitenkin epäonnistui siinä. Jos nyt ihan hyvin menee oikeasti tässä ne. Mutta anyway, vuosilukukin kertoo, peli julkaistiin vuonna 1993 ja elikkä voisi sanoa, että tuo aika jo Super Nintendo jo aika paljon oli sitten jo niin kuin pelimarkkinoilla sitten jo jyräsi aika laillakin. 16-bittiset konsolit olivat jo tuohon aikaan jo markkinoilla. Mutta jees, kuten ne aiemmestikin Mega Manissa joudumme kohtamaan 8 eri robottimestaria. Ja yleensä moni aloittaa Blizzard Manista, mutta mä aina tykkään aloittaa Plant Manista, koska se on jotenkin tällä niin kuin pelaamisen kannalta niin kuin fiksumpi järjestys, tai sillä tavalla. Ja täytyy sanoa sitten tämän pelin grafiikat, ne on muuten itse asiassa muuten aika paljon karkkimaiset, jos minulta ihan kysyyttää. Eli jos vaikka huomaatte, niin nämä värit kyllä oikeesti, mitenkä ne oikeesti käyvät niinku kivasti silmää justiinsa, että ei niinku sillä huonolla tavalla, vaan se, että mitenkä silmiä pistelemään ne oikeesti on. Että tietenkin tuohon, kun elettiin vuonna jo 1993 ja aika monikin niitä on pelejä, mitä julkaistiin, niin grafiikkaihin oltiin kyllä huomattavasti enemmän kyllä jaksettu panostua jollakin tappaa. Ed oli siinä, joka antoi meille energiatankin. Kaikki varmaan muistaa vielä Edin. Hän on niin mukava tässä. Ja tämä sitten välipossi on aika naurettavan helppo. Se ampuu noita laserpalloja ja sitten välillä ampuu tota nyrkkiä. Se tulee niin pitkään... Se tulee ainakin sitten... Megamania päin niinku yrittää kirjallisesti jyrätä sen niinku ihan niinku littanaksi, mutta me pystytään kuitenkin blokkaamaan sitä sitten niin ampumalla sitä tavalla Megabusterilla ihan suoraan tohon torsoon justiinsa, elikkä tää on se heikko kohta. Ja mitä Megaman kutosessa ei sitten muutu verrattuna edelliseen? No, pienet lakit. Ei ne oikeesti oo tästä mihinkään kovin paljon edes niinku häipyneet ja muutenkin sillä tavalla. Toinen tämmönen paska. Ja se mitä mä olin siis sanomassa tosta Mega Man, tämän pelin niin kuin tarinasta, että minkä takia peli ei koskaan julkaistu niin kuin Euroopalle laisinkaan, eli ainoastaan niin kuin Yhdysvaltoihin ja Japaniin tämä peli kuitenkin löysi sitten niin kuin pelihyllyille. Mä vähän edelleen uskalla epäillä, että se saattaa ehkä johtua tästä niin kuin kun 16-bittiset konsolit olivat jo vauhdissa ja ne ajattelivat sitten sitä, että peliä ei varmaan tätä peliä ei välttämättä ehkä tule kovin moni ostamaan, koska se oli varmaan ehkä jollakin tavalla pientä uhkapelaamista tai riskialtista touhua sitten, että haluatko ne laittaa 8-bittisen pelin niin kuin myyntiin, kun 16-bittiset jo tällä hetkellä jyräävät. Mut mä uskallan vähän jollakin tavalla sanoa, että en mä niinku halus niinku sitä missään nimessä niinku laittaa sitä niinku syyksi niinku olla myymättä tätä peliä justiinsa, koska kuitenkin kyseessähän on Mega Man, ja Mega Man on erittäin suosittu ja onnistunut niinku saman merkittävän sitten palan tässä koko pelisarjassa, anyway no. Mutta sitten toinen asia kanssa on se, että 93-luvulla, jos nyt muistan oikein, niin julkaistiin ensimmäinen Mega Man X-peli. Oliko se peräti 91 jotenkaan. Mutta me palataan niihin sitten niin myöhemmin. Ehkä viimeistä elokuussa. Wink. Mutta pitämättä puhetta, Plant Man on meidän ensimmäinen bossi. Ja Plant Man on itse asiassa on kyllä ihan... No, mitä se nyt sanoisi, äärimmäisen helppo ensimmäiseksi bossiksi. Että täällä ei oikeastaan joku pari hyökkäystä. Että se ampuu ton niin sanotusti kukkakehään niin kuin meitä päin. Ja sitten se yrittää tyyliin vielä... Juosta meitä kohti ja en tiedä, antaako se turpaa vai mitä liian, mutta anyway. Tavan Megabusterilla hoituu justiinsa, elikkä
Bloodman kyllä välillä vaihtelee tota niin kuin strategia, missä se meinaa hyppätä, missä se välillä hyppii ja muutenkin sillä tavalla, jotenka suosittelen mä aika varovainen sitten sen kanssa, että mutta Bloodman kyllä antaa rahalle kyllä vastinet. Sorry. Siinä vähän leijuu. Ja ylityypillisesti, kun me olemme saaneet päitettyä robottimestarit, niin me saamme myöskin sitten aivan uudenlaiset sitten ne tällaiset, no, mitä nyt ne on? No, nämä tekniikat. Kommentointi vähän kökköä. Mä itse muuten jouduin ottamaan 3 kertaa uudestaan, kun mä saan paremman aloituksen. Ei tää nytkään vaikuta hyvältä, mutta näillä mennään, näillä mennään. Ja seuraavaksi olisi vuorossa sitten Tomahawkman, eli nämä bossit hoidetaan sitten niin kuin sellaisessa järjestyksessä, mikä niiden kukin heikkous on. Ja näistä muuten bossista ollaan muuten sanottu sen verran, että nämä on kuulemma niin kuin justissa tarkoituksella niin kuin laitettu semmoisiksi niin kuin erilaisen niin kuin, no, mitä nyt maailmanhistorian tapa. Esimerkiksi Tomahawkman sijoittuu Amerikan villilänteen. Bloodmanista en tiedä kyllä, mihin se sijoittuu sitten, mutta ymmärsittekö yskän. Mutta jos ette ymmärtänyt, niin en lähde enempää sepustamaan, koska en jaksa. Okei, kunnon Met-automaatti-machine siinä. Tämä itse asiassa on muuten omalla tavalla ehkä jännä, että kun joskus vaan tuntuu, että noi hitpoissonit ovat kyllä välillä niin arvaamattomia tai randomia justiinsa, että välillä tuntuu, että se osuu välillä niinku ihan mistä kohdasta tahansa. Tai sitten se on vaan meikäläisen typerää kuvitelmaa, en tiedä. Mutta jees, miten tästä Mega Man 6:sta voi sanoa, että tämä nyt on itse asiassa ehkä yksi näitä pelejä, mitä en kyllä kovin usein pelaa. Että, mutta tässä pelissä on kuitenkin löytyy todella hyvät musiikit omaan mieleen justiinsa. Ja ai niin, ja tietenkin tässä vaiheessa kannattaa mainita, eli tässä pelissä ei ole enää muuten Ras Jettiä eikä Ras Koolia, vaan meillä on tällä hetkellä, vaan Ras on tällä hetkellä niin kuin muokattu tällaiseksi niin kuin asusteeksi, mitä Mega Man pystyy sitten käyttämään. Esimerkiksi tämä Ras Jet Adapter, eli me pystytään niin kuin leijumaan niin kuin vähän aikaa ilmassa, ja mutta vain rajoitetun ajaksi. Aina huono puoli se on, että me ei pystytä niin kuin slaidaamaan missään nimessä, koska tuo osu on liian iso, eikä me pystytä siellä ollenkaan, jotenkaan sen takia se sitten on niin kuin täysin mahdotonta. Taas toi saatanan paskian. Ei kun pois. Mä en aio enää tähän mitään Megamien tulla vitsiä enää laittaa. Se oli vaan menneen talven lumia. Ai niin, ja tästä ruudusta ei pääse eteenpäin ennen kuin toi on tuhottu. En tiedä mikä saatana seinämme sitä blokkaa, mutta nyt me päästiin. Tuolla alhaalla muuten näette sitten toisenlaisen reitin, mutta mitä siellä toisenlaisessa reitissä on? No, itse asiassa muuten erittäin, voisi sanoa mielenkiintoinen asia, mitä tässä Mega Man 6:ssa justissa on. Tähän on nimittäin lisätty myöskin tällaisia niin kuin vaihtoehtoisia niin kuin näitä bossihuoneita justiinsa. Bossi on kuitenkin sama ja strategiatkin pysyy samana, eikä vaakasasta niinku muutu miksikään, että mutta kuitenkin, siinä sitten on toisenlainen jippu, eli kun me pystytään sitten avaamaan niinku tässäkin välissä, kuten Mega Man 5:n tapaa, myöskin piidin. Mut me palataan tuohon asiaan sitten aika piakkoon, mutta ensiksi otetaan Tomahawkman pois alta. Tämä Tomahawkman siis kohdataan niinku ihan tavallisessa bosshuoneessa, ja hänen heikkoutena on sitten Bloodman. Ja Tomahawkmanin strategiat on sanottaisiko aika hauskat, että hän välillä pomppii sinne kohta, missä Mega Man on, ja suosittelen ottamaan energiatankin tässä vaiheessa, koska en halunnut kuolla. Ja sitten sitten viskoo noita ton Tomahawkin, vaan mikä ton nyt saatana on meitä päin justiinsa, että täytyy sanoa, että Tomahawk on kyllä sopivan haasteellinen bossi minun makuun, jotenka haastetta kyllä riittää siinäpä sen edestä ihan näppärästi. Mutta nyt kun on Tomahawkman voitettu, niin me sitten saamme hänen aseensa You get silver tea. Silver Tomahawk olettaisin. Se kyllä näyttää niin paljon ruskealta. Mutta näin. Ei muuta kuin seuraavan tasoon.
Itse asiassa me tullakin vielä takaisin tänne Tomahawkin kenttään. Eli kuten varmaan muistatte, eli tuolla tämä alareitti vie meidät sitten aivan toisenlaisen niin boss-huoneen luokse, josta me sitten saamme myöskin kerättyä ensimmäisen niin kuin kirjamme sitten, millä muodostan niin kuin beat. Ja nää ei oo sille, ja näihin huoneisiin pääsee vasta ainakin siinä vaiheessa sitten, kun jos on meillä käytössä vaikka Rust Jazz Adaptor, ja sit on vielä toinenkin tämmönen Rust Ability, vai mikä nyt sanottais, kun koneisto on niinku käytössä, niin että joo. Kommentointi on niin hyvin sloppaava. Olen pahoillani. Mutta jees, mutta Tomahawk Manhan siis, ennenhän tätä mä siis päihitin jo Tomahawk Mani, jumalauta. Mutta tällä kertaa me kohtamme sitten hänet vielä uudestaan, ja tää huone ei ole sillä kovin erilainen, mutta, ja tragediat pysyy niinku samana, eli Tomahawk Manin niinku vaikeusaste ei mitenkään ole muuttunut tässä. Ja näin edes poispäin. Kuten huomasitte tossa niinku pausetilassa, niin siellä näkyy 4 tyhjää palkkia, eli sen avulla me pystytään sitten niinku muodostamaan sitten toi sana beat. Ja mä tulen niinku, ja itse asiassa kun tässä pelissä on 4 kenttää, missä niinku pitää niinku käydä tätä niin sanottua vaihtoehtoista bossihuonetta, millä me saadaan sitten niinku unlockattua viimeistään silloin beatin. Ja nyt huomaatte, nyt meillä on beat, B-Parks. Ja me jatkamme sitten seuraavassa jaksossa, toivottavasti se olisi vähän parempi.